Lahtisen Otso Fenomenalta morjesta. Ollaan täällä Düsseldorfissa menossa tapaamaan heidän markkinointijohtajaa. Mä oon siis Fenomena International Sales Academyn viimeisessä vaiheessa. Ja kaikista tärkeintä mulle tässä oli se, että pääsee tekemään kansainvälistä myyntityötä käytännössä. Ja tää sopi myös mulle siinä mielessä, kun nyrkki silmään, että aikaisempaa kokemusta tärkeämpää oli oikea asenne. Ja viimeisen 9 kuukauden aikana on siis päässyt tekemään myyntityötä niin puhelimitse kuin paikan päällä, sekä Suomessa että ympäri Eurooppaa. No onhan se tietysti välillä vähän raskasta, mutta täytyy sanoa, että mikään ei piristä kouluviikkoa niin kuin parin päivän reissu Keski-Eurooppaan. Eli tämä on erittäin hyvää vastapainoa teoreettiselle kouluopiskelulle. Kokonaisuutena voin sanoa sen verran, että tämä on erittäin hyvä mahdollisuus päästä käsiksi kansainväliseen liike-elämään nuorella iällä. Mutta hei, nyt täytyy mennä, ettei myöstytä tapaamisesta.